Huomenta. Kolmas reissupäivä ja matka jatkuu kohti altaa tämmöisessä kivan kosteassa kelissä. Sää ei nyt oikein suosi meidän tätä reissua, mutta toivotaan, että tuolla alempana olisi pikkusen kuivempaa edes, niin päästäisiin edes ulos autosta vähän ihastelemaan paikkoja. Kauniitahan nämä maisemat on tällainen vesisatteessakin toki. Mutta ennemmin ihastelisin tuolla auton ulkopuolella sillä kuivana pysyen. Viime yö oli pikkusen viiliä, kun nukahdettiin tuossa autossa muutama tunti. Ja tosiaan aamupuuro jäi keittämättä tuolla leiriytymispaikalla, kun tätä vettä tulee tällä ihan kiitettävän paljon. Mutta eiköhän me tästä selvitä. Tässä ajellaan altaa kohti. Kauniit vuoristomaisemat ja tuommoinen joki tuossa on mennyt oikeastaan pitkän matkan jo tien vieressä. Semmoinen juttu pisti silmään tässä, kun täällä on noita levähyspaikkoja tai parkkipaikkoja pitkin poikin tässä tienvarsia. Ja kun vertaa suomalaisiin semmoisiin tienvarsiparkkeihin, niin nämä on niin siistejä. Täällä ei ole missään heitetty niin kuin maahan roskia eikä mitään. Todella siistejä paikkoja. Että minä tiedä, onko suomalaiset vaan niin tolloja, että ne sotkee ja roskaa joka paikka ja täällä ei. Vai eikö täällä kule niin paljon ihmisiä kuin suomalaisten teiden varsilla, vai mikä siinä on. Mutta niin kuin useampi levähyspaikka tossakin äskettäin oli. Eikä yhdelläkään ainuttakaan roskaa siellä maassa. Toki myös niin kuin nuo vessat, missä on pysähelty, niin ne on niin paljon siistimpiä kuin Suomessa, että alan pikkuhiljaa olla sillä kannalla, että suomalaiset on vaan ihan porsaita. Hävettää välillä. Pongattiin tuolta tieltä ohi ajaessa tämmönen sievä vesiputtous. Ja kun ei se ollut kaukana tiestä ja sattui semmoinen levähyspaikka kohdalle, niin tultiin katsomaan. Tuommoinen virtaava vesi ja koskenkuohut on aina minua jotenkin viehättäneet ihan lapsesta asti, niin minä aina tämmöisiä juttuja koitan pongailla. Tämä on kyllä hieno. Maisemat on nyt kyllä kohillaan. Himpun verran hengästyttää. Oli semmonen pikkuinen rinne tuolla. Tuota polkua seurattiin sinne vesiputtoukselle ja kiipesin sieltä just ylös. Vähän hengästyttää. Tästäkin oli ihan kiva näkymä tuonne alas. Vähän ehkä pusikkoa eessä. Meinasin ensin lähteä tätä polkua menemään. En tiedä, tuo taisi olla vähän vaikeampi tuo mitä mentiin. Täällä on kivasti punottaa maaperä ja lehet on puissa keltaisia, eli ruska-aika on alkanut. Mahtavan väristä on. Lähdetäänpä ajelemaan taas kohti sitä altaa. Ajeltiin tämmöiseen, onko tämä nyt joku kalasatama juttu tai tämmönen täällä altan laijalla. Meillä on tässä vielä aikaa ennen kuin meille luovutetaan mökki tuolta Alta River Campingista, niin tultiin katselemaan maisemia. Aika hyvä ja just nyt aurinko paistaa oikein lämpimästi, niin tässä on oikein kiva katsella maisemia. Tuolla on tuolla kaukana takana melko tummat pilvet ja mikäli minun suuntavaisto on yhtään oikeassa, niin me ollaan lähdössä huomenna sinne suuntaan. Että toivottavasti ne pilvet pyyhkäisee tästä yli ennen huomista. Niin laskeutuuko liian lentokone, kun tulee tuommoinen. Tuommoinen ääni kuulee tuossa vastapäätä on altan lentokenttä. Kippas kappas kun osuikin sinne laskeutuu just lentokone. Näyttipä hienolta, kun se meni tuosta pään yli tonne noin. Tykkään lentokoneista. Tämä oli ihan hyvä sattuma. Sinne se meni ja laskeutuu tonne.
Tuolla näkyy tuommoiset punaiset valot, niin siitä välistä pitää vissiin osua. Nyt tulee ääni. Aika hauskasti tulee nyt vasta niinku osa äänestä perässä. Vai tuleeko sieltä kohta toinen kone? Ei katse nyt voi tulla ennen. Aika hienosti tuli niinku, siis kun se lensi se kone tosta ja sitten tuli tollain toinen ääni aalto vasta perässä. Jännä. Kaikkea sitä sattuu, kun tulee altaa. Mutta nyt nautitaan kelistä vähän aikaa, kun se on näin ihana. Tuolta näkyy puskevan tuommoista tummaa pilviä, niin tämä eka vaan on näin mukava. Siellä tirisee meidän tämäniltainen iltapala. Kerta kaikkiaan ihastuttava grillikotaa tässä Alttari Vercampingin pihalla käytettävissä.